Ettei ne ole kuneella, kun ne on mun mielestä osaa, niin ne on roikasi siinä vaiheessa, kun laittaa ne, niin ne olisi helpompi. Ei, mutta siis se on siinä alkuvaiheessa, koska se nyt on, kun se on siellä kierteellä tossa, niin sä et saa sitä oikeastaan oikein millään. Jos... Vähemmän ne törmäilee vinoa.